Paksu Margareetta, humalaa ja papuja, kastemato-öljyä ja trupaduuri. Melko erikoisen kuuloista tarinaa on siis luvassa. Tervetuloa tämänkertaisen Minun Tallinnani jakson pariin. Suuri rantaportti on jäljellä niistä 6 portista, jotka keskiajalla säätelivät kaupunkiin pääsyä. Paksun Margareetan torni tarjoaa tilat Viron merenkulkumuseolle, joka kertoo virolaisen merenkulun historiasta. Esillä on jopa kokonainen kajuutta 1950-luvun troolarista. Kierroksen ehdoton kohokohta löytyi täältä. Tää on tämmönen interaktiivinen osuus. Kattokaas. Pax Margareetta eli Paksu Margareetta on saavuttanut monia, myös kansainvälisiä tunnustuspalkintoja näyttelyistään. Tornin katolta avautuu näkymät sekä satamaan että vanhaan kaupunkiin. Lisätietoja löytyy Merenkulkumuseon sivuilta merenmuseum.ee. Pitkään aikaan ei olla käyty maistelemassa hyviä oluita. Nyt tehdään se. Me löydettiin paikka täältä Vörgu 3, kohvi ja öllepod, uba ja humal. Mennään katsomaan, mitä se pitää sisällään. Uba ja humal, eli papuja ja humalaa. Kyseessä on olut- ja kahvipuoti, josta on mahdollista ostaa tai tilata käsityöoluita ympäri maailmaa. Paikan päällä on tarjolla 20 erilaista hanaolutta. Lisäksi on mahdollista jauhaa kahvimyllyllä kahvia pavuista, jotka myös tuodaan eri puolilta maailmaa. Olutta. Ja hieman lisää oluita. Koska pandemian aikana liikkeessä ei pystynyt vierailemaan, avasi Uba ja Humal verkkokaupan. Käsityöoluiden ja kahvipapujen lisäksi sieltä voi ostaa monenlaisia aiheeseen liittyviä tuotteita, kuten teepaitoja ja lippalakkeja. Raatimme testasi 4 eri hanaolutta. Ykkösenä tässä on Pöhjalan Välk. Maistetaan. Tää on niinku sour. No tämähän on niinku mehua jois. Paljon siinä on prosentteja? 8. Viimetteeksi on säästetty Tankkerin I'm Sorry-olut, jossa on hyvin karamellimainen toi tuoksu ja täyteläinen, oikein täyteläinen maku. Tää kruunaa koko tää maistelusetin. Ja nythän mä oonkin jo humalassa. Welcome to Uba ja Humal. Rae Apteek on Euroopan vanhin yhtäjaksoisesti samoissa tiloissa toiminut apteekki. Se on toiminut Tallinnan Raatihuoneen torilla 1400-luvulta lähtien. Tarkkaa perustamispäivää ei tiedetä, mutta seinässä komeilee vuosiluku 1422. Vuonna 1580 Tallinnaan saapui unkarilainen Johann Burkhard Belavary de Sykava. Hän aloitti apteekkarin kisällinä ja pari vuotta myöhemmin hänestä tuli apteekin johtaja. Suvun perinteen mukaisesti vanhin poika sai aina nimen Johann ja opiskeli apteekkariksi. Vuosina 1582–1911 apteekki olikin 10 sukupolven ajan Burkhardtien suvun omistuksessa. Katossa roikkuu pieni krokotiili, joka korostaa apteekkityön salaperäisyyttä. Värilliset astiat ikkunalaudalla merkitsivät apteekkia ja symboloivat kehon nesteitä, punainen on veri ja sininen on lima.
Raadin apteekilla oli myös omia lääkekasvitarhoja, joista vanhin tunnettu on Harjun portin edustalla. Lääkekasvien arkussa numero 32 säilytettiin sian kärsämöä. Vuodelta 1695 peräisin oleva apteekkituotteiden hinnasto taksa antaa viitteitä siitä, mitä tuotteita Raadin apteekissa myytiin keskiajalla. Miltäpä kuulostaa poltetut mehiläiset, orinkaviot, käristetyt siilit, kastematoöljy, valkaistu koiran uloste, kallosuola tai ihmisrasva. Vuonna 1999 löydettiin Raadin apteekin entisöinnin yhteydessä Johan VIII ja hänen poikansa 1827 jälkipolville kirjoittamat kirjeet. Niissä toivotettiin kaikkea hyvää jälkeläisille, jotka sattuvat löytämään nämä kirjeet. Klaretti on vanha punaviinipohjainen yrttijuoma, jota vanhojen tilikirjojen perusteella on myyty apteekissa jo vuonna 1467. Kierroksen lopuksi pääsimme maistamaan tätä ihmejuomaa. Rae Apteek toimii nykyään paitsi apteekkina, myös siis museona, jossa järjestetään opastettuja kierroksia ja työpajoja. Lämmin kiitos asiantuntevalle ja ystävälliselle oppaallemme mielenkiintoisista tarinoista. Rae Apteek, Raekojaplatz 11, raeapteek.ee. On ollut jälleen mielenkiintoinen reissu. Paluumatkalla MS Finlandian käytävillä törmäämme tuttuun hahmoon. No niin, oikein aurinkoista tiistai-iltapäivää kaikille. Minä olen Matti Oksa, trupaduuri. Laivapäiviä vuodessa tulee semmoset 100-120 riippuen vähän onko koronaa vai ei, mutta yli 100 laivakeikkaa vuodessa teen trupaduurina. Kiitos, aivan mahtava yleisö tänään, great audience today. Laivalla työskentely, soittoa on 5 kertaa 45 minuuttia päivässä. Se on yllättävän paljon, työ on aika fyysistä niin henkisesti kuin fyysisestikin. Ne ajat, kun mä en ole tuolla lavalla, niin aika paljon tulee treenailtua uusia biisejä ja tehtyä kaikkea semmoista näkymätöntä työtä. Laivalla rutiinit on tärkeitä, jokainen päivä on aika lailla samanlainen keskenään. Käyn kuntosalilla ja käyn syömässä ja käyn soittamassa ja syömässä ja soittamassa. Kiitos kaunis, thank you so much. Laiva trupaduurin homma eroaa aika paljon tavallisen trupaduurin työstä, joka tekee keikkoja pubeissa ja synttäreillä. Laivalla on yleisöä ihan vauvasta vaariin ja se on jotenkin tässä työssä mulle kaikista sellainen mukavinta. Mä tykkään, että saattaa yhtäkkiä tulla joku 5-vuotias lapsi siihen lava eteen pomppimaan tai tekemään mitä milloinkin. Eli asiakaskohtaamiset on tämän työn suola. Oliko sun nimi Matti myös? Kyllä maailma on pieni. Laivamuusikon työ ei todellakaan sovi kaikille. Aika monella on niin sanotusti noussut tie pystyyn. Eli alkoholi on suurin syy, minkä takia tämä työ monella loppuu. Sitä on hyvin vaikea lähteä kontrolloimaan, sit jos sen ottaa niin kuin osaksi päivärutiineita tai muuten. Itse olen ratkaissut sen asian sillä tavalla, että en käytä alkoholia ollenkaan. Silloin ei tarvitse miettiä sitä, että voiko tänäänkin käydä saunassa tai istua iltaa muiden laivamuusikoiden tai henkilökunnan kanssa. Trupaduuripätkät kestää yleensä sen 7 päivää, eli kun viikon on suljetussa peltipurkissa ilman mahdollisuutta esimerkiksi käydä ostamassa kitaran kieliä tai ruuvimeisseliä tai mitä milloinkin, niin semmoinen pieni elojäämispakkaus tarvii aina olla mukana, kun laivalle lähtee. Eli kaikki, mikä voi mennä rikki, todennäköisesti menee rikki. Ja
näin, mutta ei tällä sillä ihan täysin oman onnensa nojassakaan olla, että jos tulee kipeäksi, niin löytyy sairaanhoitaja ja sitten mahdollisesti myös lääkkeet. Mutta sitten toisaalta, jos sairastuu ja joutuu jättämään leikin kesken, niin palkkahan ei juokse sitten enää sen jälkeen. Sitten joku toinen tulee jatkamaan sen työn loppuun ja saa myös siitä työstä korvauksen. Mutta ei ole kyllä koskaan vielä ollut semmoinen olo, kun lähtee töihin laivalle, että voi ei, että kun onpa harmillista lähteä. Mä luulen, että tässä työssä se kyllä, sit jos semmoinen päivä koittaa, niin sit voi ihan saman tien laittaa soittimet myyntiin, että kyllä ne hommat on siinä vaiheessa sitten tehty. Korona-aika toki katkasi tätä aika sellainen, siihen tuli semmoinen pitkä tauko. Monet on kokenut sen jopa hyväksi asiaksi, että sitä osaa taas arvostaa ihan eri tavalla ja näin, mutta joo, kyllä mä koen, että laivat liikkuu ja ihmiset liikkuu, niin maailma on aina vähän parempi paikka, kun trubaduri laulaa jonkun laulun siihen väliin. Minun Tallinnani Facebookissa, Instagramissa ja TikTokissa @minuntallinnani. Kokonaiset jaksot Ristal International YouTube-kanavalla.